Mä nyt suihkuun. Sillä aikaa sä paljon selvittiin täältä. Onks selvä? Kiitos, Joonatan. Kiitos oikeasti. Eipä nyt voin jättää Nadia Taivasalle. Pitäisikö mehän kuitenkin mennä ainakin muualle? Ei sun tarvii. Me kyllä lähdetään heti, kun mä keksin jonkun mun paikan. Sen kun jäät. Voisit saattaa olla täällä ihan niin kauan kuin tarve vaatii. Kiitos.